Jukurit HPK-ottelun valmentajalämmöllä Juuso Haal. Eilen loistava peli Jyväskylässä. Mitä sieltä otetaan mukaan tälle illalle? No ei se sinänsä tähän iltaan enää hirveästi auta. Et sieltä tuli ne kolme tärkeitä pistettä sarjataulukkoon ja hyvä mieli käydä nukkumaan. Et kyllähän joka peli tarvii se oma työnsä tehdä aina. Et pitää pystyä fyysisesti latautumaan, pitää pystyä henkisesti latautumaan ja valmistautumaan pelillisesti myös huolellisesti, koska siellä pelissä myös pienet eri nyanssit saattaa tänään vaikuttaa. Minkälaista HPK:ta odotat tänään Kalevankankaalle? No, HPK on taitava joukkue, se on ihan selvä asia. Ovat vähän olleet muutoksen tiellä tällä kaudella, että se suunnitelma, pelillinen suunnitelma, millä lähtivät kauteen, niin ovat sitä säätäneet ja muuttaneet aika tämmöiseen perinteiseen suomalaiseen jääkiekkoon, että oli se tapa kumpi hyvänsä, millä he tänään lähestyy, niin se sopii kyllä meille. Tulee kova kamppailu siitä, että kumpi pääsee hallitsemaan pelivirtausta. Lyhyellä liigataipaleella, kun ollaan HPK kohdattu, ne on ollut aina laadukkaita kiekollisia kamppailuita, ja mä uskon, että tänään iso taistelu tulee siitä, että kumpi sitä kiekollista peliä vie. Onko HPK:ssa jotain yksilöitä, mitä yleisön kannattaa tulla seuraamaan? Onko jotain erityisiä nimiä nostaa esiin? No varmaan yleisö voi kiinnostaa ne, ketä täällä on aikaisemmin ollut. He on myös siellä iso kivijalka heidän tekemisessä. Totta kai siinä on myös hankittu uutta vertaa, että se tuo myös mielenkiintoisen haasteen peliin, että mitä ne uudet pelaajat, mitä ne voi tuoda siihen peliin. Niin kuin tuossa alussa sanottiin, niin loistava peli eilen. Tuleeko kokoonpano muutoksia eiliseen? No kyllä me jatketaan sillä, mihin me lopetettiin. Hyvä, kiitos. Tänään Kalevankankaalla Jukurit HPK kello 17.